No niin, nyt, nyt tulee StoryTime video. Siis multa kysytään oikeasti valehtelematta joka ikinen päivä. Milloin lisää StoryTime, milloin lisää StoryTime, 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 StoryTime. Mutta oikeasti fakta on se, että StoryTimeen tekeminen, niin se ei ole niin hirveän helppoa. Mietipä itse, yritäpä, yritäpä keksiä tarina, jota sä voit kertoa 20 minuuttia putkeen. Siis niinku se on oikeasti tosi hankalaa. Ja sit mut pyydetään ihan sikauseesti myös niinku teiniajan sekoiluja. Mut silleen, että mä täytän nyt tänä vuonna 30. Mun teiniajoista on siis 15 vuotta nyt niinku, okei. Okay. Give or take. Niin en mä niinku, en mä muista kaikkea mun teiniajolta. En mä muista semmoista tavallista arkipäivää. Et mulla on niinku mun teiniajolta semmoisia tiettyjä core memories. Ja tai teini-ajan sekoiluja. Ja nämä mä oon kertonut. Että aika, aika niinku hyvällä säkellä Saatan keksiä joskus jonkun sille, että ai niin, toikin tapahtui, mutta sille, että ei mulla ole mitään loputonta kirjastoa täynnä niin kuin minun teiniajan sekoiluja, varsinkin kun en mä teiniä nyt ihan niin hirveästi sekoillu. Mutta sitten mä keksin tänään, että hei joo, kyllähän mulla on muitakin tarinoita kuin vaan mun teiniajan sekoiluja. Esimerkiksi kaikki nämä minun tämmöiset ihmissuhdekuviot. Mullahan on ollut viisi poikaystävää. Niin tällä kertaa mä kerron teille nyt yhdestä mun ekspoikaystävästä, tai meidän suhteesta lähinnä. Se suhde oli lyhyt, mutta hyvin vauhdikas ja hyvin merkityksellinen. Ja vaikka mä niin kuin... Miten mä sanon? Vaikka mä niin kuin jaan ö, omaa tarinoita omasta elämästäni tänne YouTubeen, niin ne asiat, mitä mä tänne jaan, niin on hyvin valikoituja. Ja mä kunnioitan ihmisten yksityisyyttä, että mä en ikinä paljasta ihmisten nimiä, kenestä mä puhun tai niin näin joten, tai siis ellei itse halua, tai ellei se niille itsellensä ole ok, että mä puhun niistä. Mutta esimerkiksi tämäkin tarina, niin tästä on jo niinku viisi vuotta, kait, milloin tämä on tapahtunut. Tämä ihminen, kenestä mä puhun, niin ei todennäköisesti edes asu enää Suomessa, ei puhu suomea, ei ymmärrä sanakaan, mitä mä tässä selitän. Ja vaikka niinku, mä uskon, että se olisi sille ihan ok, että mä kerron näitä asioita. Että mä en ikinä niinku paljastaisi asioita, jotka ei ole ok kenellekään. Että niin kuin have respect ja näin. Ja tässä tarinassa niin mun, mun tarkoitus ei ole mitenkään dissata sitä ihmistä, mm, pikemminkin dissata itseäni, niin koska minä olen ollut tässä tarinassa se hirviö ja minä olen se paskapää. Ja mä haluan tässä näyttää, tai kertoa, niin kun, että minkälainen ihminen minä tässä suhteessa olin. Ja mä en lähde suhteeseen enää nykyään. Jos mä en näe sillä suhteella tulevaisuutta. Sen takia mä oon ollut sinkku tässä nyt varmaan mitä kolme, neljä vuotta. Vaikka mä tavannut aivan ihania ihmisiä, niin mä en voi ryhtyä enää suhteeseen. Ellei mä en oikeasti, oikeasti tiedä, että tästä voi tulla jotain. Mä en halua enää äh, hukata omaa aikaani. Ja vielä, vielä niin kuin suuremmalla syyllä mä en halua hukata kenenkään muun aikaa. Et mä en niin kuin, ala enää seurustelemaan ihmisen kanssa vaan omaksi ilokseni ja silleen ajankuluksi, vaikka mä tiedän jo etukäteen, että ei tässä tuu mitään, että sä oot liian erilainen, meillä on liian erilaiset näkemykset eri asioista. Että silleen, että toi on ihan kiva mut, että jos mä menen suhteeseen, niin sen pitää olla kiva ja ei mitään muttia. Että tota, tässä tapauksessa niin mä menin suhteeseen, vaikka mä tiesin, että ei meillä välttämättä ole tulevaisuutta. Koska se on ensinnäkin itsekästä mennä sellaiseen suhteeseen ja niin kuin johdatella ihmistä. En mä tässä varsinaisesti johdatellut ketään. Mä olin aika selvä koko ajan siitä, että, että, että mä oon sekasin kuin seinäkello, tänne on tosi sekasin ja tälleen näin, mutta siis niin kuin, että mä tein sille tosi useasti kyllä selväksi mun omista tunteista. Mä en ikinä sanonut sille, että mä rakastan sua. Mä en ikinä, mä en ikinä niin kuin puhunut meidän tulevaisuudesta. Mä en ikinä antanut ymmärtää. Mutta kun toinen ihminen vaan rakastuu niin täysiä, niin Kaipa sitä alkaa sitten itse omassa mielessään suunnittelemaan ja toivomaan asioita. Mutta se, mä sanon, että jos mä oltaisiin tavattu nyt tämän ihmisen kanssa, niin aika varmasti tilanne olisi ihan eri. Mutta kuten sanoin, niin tästä on viisi vuotta ja mä oon ollut, ollut siis 22-vuotias silloin. Tämä tapahtui 20, 2016 siis. <coughs> Mutta joo, koko tarina alkaa siitä, että mua pyydettiin tekemään keskusteluohjelmaa tällaiselle radio DJ-kanavalle. Se oli siis sille, että missä niinku useat eri DJ't soittaa live-lähetystä niin kuin nettiradiossa. Ja sitten ne tyypi, sen kanavan perustajat oli sitä, sitä, mieltä, että sinne tarvitaan myös keskusteluohjelmaa, joten mua pyydettiin sinne höllettämään kahdeksi tunniksi. Ja tota, me mun siskon kanssa sitten tehtiin sitä ohjelmaa, ja sen nimi oli Makkari Bibikset. Ja sen tekeminen oli tosi hauskaa, mutta ei sitä radiokanavaa kukaan koskaan kuunnellut. Että tota, sehän oli ihan täys floppi. Mutta anyway, mä tutustuin sitä kautta sitten yhteen jätkään. Ja tämä jätkä pyysi mua kerran rymyetuun, että siellä oli tämmöinen niin verkostoitumistilaisuus, missä oli paljon niinku ulkomaalaisia ö, kulttuurialan ihmisiä niinku verkostoitumassa. Ja mä olin siis silloin just niinku parikymppinen tytön ja mua vähän jännitti mennä sinne, mutta totta kai mä menin sinne, koska minä olen sosiaalinen perhonen ja haluan tietenkin, jos joku pyytää mua baariin, niin minähän lähden sinne baariin. Niin tota, menin sitten sinne baariin. Ja öö, vedin aikamoisen suojakännin päälle, koska mä oon jännitti, en mä ikinä en ole missään niin verkostoitumistilaisuuksissa, että mitä mun pitäisi edes puhua siellä, kenelle mä puhun, mä en tunne sieltä ketään. Ja tota, no mutta kuitenkin, koska olen tällainen puhelias ihminen, niin mm, Kyllähän sitä juttua sitten alkoi lentää eri ihmisten kanssa. Siis mä tapasin siellä esimerkiksi jonkun tyypin, joka oli tehnyt töitä mun isän kanssa, kun isi oli ollut MTV 3. töissä. Siellä on paljon pienet on piirit ja näin. Niin tulin kyllä juttuun ihmisten kanssa siellä. Ja sitten jossain kohtaa, niin mä näin siellä tilaisuudessa, että kyllä on kuuma mies tossa. Herra Jumala! That dude is hot. Ja mä olin silleen, että jumalauta, minä en juttele tolle. Kun mullahan ei ole myöskään sitä, että jos mä oon vähän maistissa, niin ei mua ujostuta yhtään mennä juttelee niin kenellekään. Et mä monestikin baarissa saatan tehdä semmoisen pienen kierroksen, että mä kävelen koko baarin läpi ja näen, että missä on parhaimmat bileet. Jos mä näen siellä niin komea äijän, niin totta kai, me mä juttelee sille. Niin totta kai mä menin tollekin juttelemaan sille jätkelle, koska se oli vaan niin helvetin hottia tavaraa. Kävi ilmi, että se oli tota, Tanskasta kotosin minua 20 vuotta vanhempi. Mä olin siis silloin just jotain 20 ja se oli siis jotain 40 silloin. Ja se oli niin kuin yhden tämmöisen markkinointifirman niin kunno El -Hefe. Ja minä olin ihan, että wow. Hot stuff, hot stuff. Ja me päädyttiin sieltä sitten mennä eteenpäin Barlooseen vähän pienemmällä porukalla. Siinä oli minä, tämä tanskalaismies ja sitten siellä oli kaksi jotain random naispuolista opettajaa, jotka oli kans iskenyt silmänsä siihen, siihen tanskalaismieheen. Ja ähm, jos eränä valoa äh, iskee silmänsä johonkin ihmiseen, niin silloin on kahden keski-ikäisen äh, opettajan turha kilpailla minua vastaan, että kyllä minä sen huomion saan tanskalaismieheltä, ja näin, näin ilta sitten päättyikin, että, että se pyysi multa mun puhelinnumeroa, ja mulla oli silloin oppari meneillään, eli mä olin äm, tekemässä mun ammattikorkeakoulun tätä niin työtä. ja mä olin kuvaamassa dokumenttia, jonka pääroolissa olin minä itse, ja siinä mä olin 30 päivää ilman teknologiaa, eli mulla ei ollut älypuhelinta, mulla ei ollut tietokonetta, mulla ei ollut telkkaria, ei radioa, ei iPadia, ei yhtään mitään. Joten mä voin antaa sille mun puhelinnumeroa. Öö, mä annoin sille, mä kirjoitin paperille osoitteen, että mä oon kahden päivän päästä menossa työkeikalle tähän osoitteeseen. Se on baari ja mä pääsen töistä kahdeksalta. Jos sä haluat tavata mut uudestaan, niin siinä on toi paperi, että nähdään siellä. Ja minähän itse olin hiukan tuiskeessa siinä kohtaa jo, niin mä olin aivan unohtanut sen. Mä olin aivan unohtanut, että mä olin pyytänyt sinne jonkun jätkän sinne mun työpaikalle, ja mä olin kaiken lisäksi vielä unohtanut tämän herran nimen. So, ensinnäkin se nimi oli Tanskaksi, niin en minä nyt ymmärrä mitään Tanskaa. Ja toiseksi oli niin, olin, vähän homolassa. Mutta kuitenkin kahden päivän päästä mä olin Vuosaaressa, ja eihän tämä tanskalaismies niinku osaa suunnistaa Helsingissä yhtään, niin mä olin vaan silleen, että navigoit sitten, et, mmm, jos olet niin sinähän navigoit, että tämä ei ole mun ongelma. <laughs> Kyllähän siis reittiopas ja kaikki nämä asiat oli silloin jo keksitty, että eihän se mikä Mission Impossible löytää perille. Mutta näin, Kahden päivän kuluttua minä olen siellä baarissa juonnan menemään ja huomaan, että ei jumalauta, tuolla se jätkä on. Ja mä olin unohtanut sen tyypin nimen siis. Ja mä vaan sille, äh, lelä lelä, mitä mä teen, mitä me teen, mitä mä teen. Ja mä vaan silleen, että hei hi juu, how's it going? Ja se on vaan silleen, hello, hello, Irene, yes, very nice. Ja näin. Ja sitten mun työpäivän päätteeksi, niin me mennään... Mm, syömään ja juomaan ja tutustumaan ja siitä sitten meidän romanssi lähti. Ja sit vasta yli niinku kolmansilla treffeillä, mä en edelleenkään tiennyt sen nimeä, ja siis sehän oli jo liian myöhäistä kysyä siltä, että mikä vittu sun nimi on, niin en mä, mä en tiennyt sen nimeä edelleenkään. Niin sitten kerran se tapas mun yhden kaverin Janiin ja mä oon vaan silleen, no niin, tässä on Jani, ja sit se sitten se avaa oman suunsa ja esittelee itsensä, ja sit silleen, että ai toi on sun nimi. Mutta mä käksin sille myös oman lempinimen, Lasse Hoffman. Ja nyt kutsutaan häntä sillä nimellä, koska sillä nimellä mä myös oikeasti kutsuin sitä, mutta se ei ole siis sen oikea nimi. Mutta minä ja Lasse sitten niin alettiin viettää entistä enemmän aikaa yhdessä. Tutustuttiin, syötiin, juotiin, matkusteltiin, Et se oli tosi kiva, kun mä itse olin silloin just parikymppinen köyhä opiskelija, mulla ei ollut mitään tuloja, okei, mä vähän juonsin silloin tällöin, että kyllä mulla niin jotain, jotain roposia oli, mutta niin en mä rahoissa missään nimessä ollut. Mutta hän taas, kunnon yritys El massia löytyy, niin mä perkeleesti, mä, niin kuin, me elettiin kunnon niin kuin luksuselämää, mä oon kiertänyt Helsingin kaikki ravintolat, niin kuin, uh. me syötiin Oh, kerrankin me mentiin syömään semmonen 12 ruokalajin unelmieni ruoka jossain, jossain hienosta ravintolassa. Siis se oli, oh, se oli niin hieno. Meidän suhde ei kestänyt kauaa just siksi, koska me oltiin niin erilaisia. Meillä oli ikäero, ei toi ikäero mua oikeesti haittaa, koska mä muutenkin pidän minua paljon vanhempia ihmisiä niin kuin viehättävänä, että niin kuin Ikäero ei ollut se, joka meitä häiritsi, mutta ehkä just enemmän se, että kun se oli Tanskasta kotoisia ja mä olin suo suomalainen ja on edelleenkin, niin se, että kun mulle niinku esimerkiksi huumori on tärkeää ja kyllä mä niinku osaan heittää läppää englanniksi tälleen näin, mutta sitten niinku aina se, että mä joudun aina olla se, joka kääntää asioita hänelle, että se, jos mä ollaan jossain mun kaveriporukassa, niin okei, aluksi kaikki jat, niinku on englanniksi siinä, mutta sitten aina se englannin kieli unohtuu ja mä oon koko ajan siinä niinku kääntämässä asioita ja selittelemässä, ja sitten mun omat nokkelat niin läppändeerukset, esimerkiksi läppändeerus. Miten sä sanot läppändeerus englanniksi? Tai niin semmoisia, että, niin että nämä minun höpsötykset, niin ei ikinä kääntynyt sille. Ja mulle on tärkeää se, että, niin kuin, että se yhteinen kieli, mikä meillä on, niin että se, että molemmat tajuaa kaiken. Niin se oli semmonen pienimuotoinen dealbreaker siinä. Kans, vaikka. Even though my English is perfect, niin silti se on niinku, mm, ei onnistu. No mutta, me anyway erottiin jossain kohtaa, ja tota, se kuitenkin halusi nähdä mut joskus sen jälkeen, niinku sen eron jälkeen, niin mä oon vaan silleen, että mitä sä mitä, mitä, mitä nyt enää on, kun mä oon niinku nähdä, että niinku seks mulla on niinku, moi moi. Niin se antoi mulle lahjan, se antoi mulle lahjan, ja se sanoi, että avaa tää lahja, kun sä oot kotona, että älä avaa sitä nytte. Mä oon vaan silleen, että ok, no sitten sä saat bussiin, ja minä tietenkin bussissa heti, heti avaan sen lahjan, koska mitä helvettiä mä odotan koko bussimatkan sille paketti kädessä ja mietin, että mikä tää on. Niin tuota, siellä lahjassa oli sitten kirja. Se jätkä oli kirjoittanut minusta kirjan. A Shadow into the Future. Se kirjoitti meidän suhteesta kirjan ja antoi sen mulle lahjaksi sen jälkeen, kun me oltiin erottu. Ja mä olen tästä niin kuin sieltä täältä vähän tätä lukenut ja tämä sisältää hyvin paljon pehmopornoa, jonkin verran asiavirheitä, mutta se on niin kuin hänen perspektiivistä kirjoitettu tämä kirja, että asiat ei ole oikeasti mennyt niin kuin mitä hän on kuvitellut. Niin mä en ole kyennyt lukea tätä kirjaa. Mutta mä ajattelin, että nyt me luetaan tätä yhdessä. Mä en lue kannasta kanteen, koska täällä on oikeasti sellaista, sellaista tekstiä, että mä en ole esimerkiksi mun äiti hän haluaisi tietenkin lukea tämän. Nyt no en mä sille tätä anna. Täällä puhutaan hyvin paljon niin K18-materiaalista, joka on todella myötä häpeellistä. En, en mä, pysty lukemaan itse semmoisia, että hänen, hänen jalkovälinsä maistui kuin aamun sarastukselta, en minä tiedä. Mut siis niin kun, tuota, on, on aikamoista tekstiä. Ja se, että se kirjoitti tämän kirjan, niin mä en dissaa sitä. Mun mielestä tää on ehkä yksi hienoimmista asioista, mitä joku ihminen on mulle tehnyt, koska tätä on kiva lukea, ja erityisesti varmaan vaikka sanotaan 40 vuoden päästä, kun minä, minä rokkaan jossain. Eli mä oon siis 60 v silloin. Niin, no ehkä vähän vanhempi. Anyway, niin, niin tota... Kuinka monesta teistä on kirjoitettu kirja? Mm, en tiedä, mut niinku näin. Et tota, en dissaa tätä, mutta pakko sanoa, että tämä on niin kringeä tää teksti, että niinku halleluja. Ja kun tämä on kirjoitettu englanniksi, niin mä en jaksa alkaa tekstityksiä nyt tähän säätään, niin minä käännän lennosta. Mä käännän lennosta, joten sen takia tämä myöskään niin kuin ei välttämättä kuulosta niin hirveän järkevältä, että näin. Ja muutenkin Lasse ei ole mikään kirjailija. Että tämä on vähän tällaista, niin kuin... jonkun olisi ehkä pitänyt oiko lukea tämä. Mutta mikäli Lasse nyt jostain kumman syystä on opetellut tai somessa tai jotain ja ottaa muhun yhteyttä tämän videon myötä, niin tota, olisi kyllä ihan kiva, että ottaisi, koska mä, mua kiinnostaisi nähdä, miten miltä se näyttää nykyään. Muutenkin olisi kiva sanoa sille moi, mutta en mä kehtaa siihen ottaa yhteyttä. Ei mulle puhuttu sen jälkeen, enkä mä tiedä siitä elämästä yhtään. Sillä on varmasti vaimo ja lapset nykyään. Ihan varmasti. Ja minä täällä yksin sinkuna täällä vaan omassa makkarissani niin ikävä. Ja hei, jos mä alan itkeä tämän videon aikana, niin sitten se tarkoittaa sitä, että teidän täytyy subscribe my channel, jos et ole vielä subscribannut, ja jätä tykkäys tälle videolle, ja kirjoita kommenttikenttään nyt jotain, auta algoritmiä, mama needs some help. Mut joo. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mä en tiedä yhtään nyt, että mihin tää tulee eskaloitumaan ja mihin, mitä tapahtuu. Mutta niin kuin näin, aloitetaan. Ja jos haluatte jonkun part kakkosen, niin sanokaa. Mä, mä, en koko kirjaa nyt lue. A Shadow into the Future. Eli tämä on vähän tämmöinen, tämä nimi on nyt on vähän tämmöinen. mitä tarkoittaa? Tota, varjo tulevaisuuteen. Ehkä se kaikki loppui ennen kuin se alkoi. Kaksi eri kulttuuria. Toinen liian nuori, toinen liian vanha, liian monimutkainen, liian herkkä, liian ADHD, Liian ylianalysoiva, yli liian paljon viiniä, liian paljon töitä. Meidän eravaisuuksista huolimatta me pystyttiin kehittämään aivan ihania ja kauniita muistoja matkan varrella. Tallinnassa, Hööksåressa, Hangossa ja muissa paikoissa, ja tietysti Helsingissä. Hänen kotonaan patjalla patjal lattialla, mulla ei ollut siis sänky, pelkkä patja silloin. Minun kotonaan hotellissa peneellä. Paljon illallisia ja drinkkejä matkan varrella. Aluksi pelkästään vegaanista ruokaa, sen jälkeen kaikkea. Aina juopatellen ja polttain. Mä olin siis vegaani tähän aikaan vuodesta. Mä olin noudattanut vegaaniruokavalio tosi pitkään. Ja sitten me hengailtiin paljon yhdessä ja käytiin kaikki siinä ravintoloissa. Mutta sitten niin tosi monessa ravintolassa oli silleen, että niillä oli ihan paskat vegaaniruuat. Niin sitten yksi kerta mä tilasin vaan. Mä olin vaan ihan hiljaa, kattelin mun ruokalistaa. Mä olin vaan silleen, saisin mä naudan Ja sitten Lassi katsoo mua silleen, että sun piti olla vegaani. Ja mä vaan silleen, no kun täällä ei ole mitään hyvää ruokaa, mä haluan Niin näin, minusta sitten tuli jälleen kerran lihan Tämä on se, miten mä muistan tarinoiden tapahtuvan. Tämä on mun versio tarinasta. Mä olen aivan varma, että mä oon unohtanut tärkeitä detaljeja ja tapahtumista ja keskusteluista. Koska aluksi musta tuntui siltä, että ei mun tarvitse muistaa ihan kaikkea. Mutta mit, kun aika meni eteenpäin, niin tuli mulle selväksi, että mun täytyy muistaa kaikki vaikka mä tiennyt, että miksi. Ensi tapaaminen. Irenellä oli maailman kauneimmat vihreät silmät. Se pystyi katsoa mua niillä niin intensiivisesti. Joskus sulkiensa silmät. Mä näin niiden takana paljon viisautta. Okei, huonosti käännetty. Se oli ihan niin kuin se olisi voinut leikata niitä, niillä laaseria. Joskus ne oli tosi isot, kuin lapsella, heijastajan koko maailmaa sen ympärillä. Hänen kasvotsa oli kauniit, sellaiset, mitä mä en ollut ennen nähnyt korkeat poskipäät, kauniit sensuellit features, mikä toi on features, kauniit sensuellit features, kyllä te tiedätte mikä toi on. Ja kasvot, joista ei vaan voinut ottaa katsettaan irti. Hän oli kettu. Kun hän käveli huoneeseen sisään, kaikki tuijotti häntä. Hänellä oli seksikäs hehku ympärillään ja pojat huomasi hänet aivan aina heti. Olin aina ylpeä kävellessään hänen rinnallaan, ihan sama minne me käveltiin. Sitten tuossa tulee tuo rymyetu asia. Kolmansilla treffeillä me mentiin sushi baaren wineiin. Ilollisen jälkeen me mentiin mun väliaikaiseen kotiin Fredrikin kadulle. Me istuttiin mun harmaalla sohvalla ja alettiin suutelemaan. Koko tilanne tuntui ihan epätodelliselta. Kaikki tapahtui niin, ta niin nopeasti, mutta, samalla mutta samaan aikaan täydellisesti. Suuteleminen hänen kanssaan oli täydellisyyttä. Me mentiin sängylle, otettiin vaatteet pois, pois ja rakasteltiin ensimmäistä kertaa. Yleensä ihmiset meidän ympärillä oli hämillään, että mitä me oikein ollaan. Ollaanko me rakastavaisia, perhettä, jotain muuta. Mutta kun me suudeltiin, niin kenellekään ei jäänyt epäselväksi, mitä me oltiin. Kevät 2016. Me alettiin viettää aikaa paljon yhdessä. Joskus pari kertaa viikossa, joskus enemmän. Kevät oli tällaista. Tapailua, tutustumista, syömistä, juomista, tupakointia ja seksin harrastamista. Meidän ensimmäinen reissu Tallinnaan oli mahtava. Me oltiin hotellihuoneessa, jossa oli kylpyamme keskellä huonetta. Tilattiin pullo shampanjaa ja kiivettiin ikkunasta ulos katolle. Me ammuttiin aseilla, käytiin pakohuoneessa, leikittiin turisteja. Naurattiin ja juotiin ja lopulta me missattiin meidän venet takaisin. Ei mua haitannut. Aika meni kuin siivillä. Mun tunteet häntä kohtaan alkoi kasvaa. Musta oli paljon asioita, jotka ärsytti häntä. Se tapa, millä mä hengitin, kuorsasin. Se tapa, miten mä puhuin mun käsillä. Mä se, että mä toistin itteeni. Mutta ne oli pikkujuttuja, jotka ei lopulta häirinnyt häntä, Irena kertoi. Ensimmäistä kertaa, kun mä menin Irenen luokse kapteenin kadulle ilman, että olin ilmoittanut tulostani, hän avasi oven ja sanoi, että hän on seuraa. Seuraa? Toi kuulosti oudolta. Mä kuulin, että siellä oli poika ja tyttö. Jälkikäteen Irena sanoi, että, se, että hänen miespuolinen ystävänsä oli saanut Aasiasta työn ja ne sitten juhli kolmeen pekkaan sitä. Irene saisi kuulostamaan siltä, että niillä olisi ollut siellä kolmeen kimppaa. Irene sanoi, että mä olisin oikeasti halunnut kyllä kutsua sut sisälle, mutta kun mun kaverit oli siellä puoli alasti, niin se olisi näyttänyt oudolta, jos sä olisi tullut sisälle. Me naurettiin, mutta en mä tiedä, kuinka paljon tosta oli totta, tai kuinka paljon se oli vitsiä, tai kuinka paljon Irene vaan halusi leikki mun mielellä. Siihen aikaan mä asuin Ullanlinnassa, ja Ullanlinna on siis merenrannassa, melko merenrannassa täällä Helsingissä. Niin äh, me aika useasti käveltiin siellä merenrannassa ja katseltiin veneitä venesatamassa ja mä sanoin sille, että jonain päivänä mulla on vene, että minä haluan veneen. Ja Lassa sai sitten päähänsä, että kesällä niin voitais äh, mennä veneilemään. Ja sen, sen työkaverilla oli aivan upea Chris Craft moottorivene, semmoinen kunnon vintage 70-luvun tosi hyvin pidetty, niin tosi kaunis vene. Niin se lainasi sitä viikoksi ja me lähdettiin sillä sitten Turun saaristoon. Ja mentiin Marimekkoon ostamaan meille samanlaiset paidat, nämä. Se oli hänen idea. Me näytettiin yhdessä hyvältä, erityisesti myöhemmin, kun molemmat, ruskettu, kun molemmat oli ruskettuneita. Vaan sellaisella tavalla, miten sä voit ruskettua, kun sä oot moottoriveneellä. Mun piti tulla hakea Irene Inkoosta ja mä olin vähän myöhässä, mutta siellä rannassa se istui sen Doc Martensit jalassa juo bissejä juoden. Mä olin niin iloinen, kun mä näin hänet. Meidän ensimmäinen määränpää oli hanko. Sää oli okei, okay, mutta mun oli vaikea navigoida ja samaan aikaan ajaa venettä, joten me, joten me eksyttiin kahdesti ja meidän piti sen jälkeen kysyä vielä neuvoa, että mihin ajetaan. Lopulta me pää löydettiin perille. Mä olin niin huojentunut kun päästiin hankoon ilman sen suurempia ongelmia. Mä tarttiin tupakan ja drinkin. Me avattiin pullo viiniä, juotiin se ja istuttiin veneessä ja ihaltiin ympärillemme. Me mentiin illalliselle ja sen jälkeen baariin. Kun päästiin takas veneelle, me rakasteltiin. Irene oli mun päällä, pitäen kiinni... En mä voin lukea. Irene nukahti mun makuupussin päälle. Minä... Mä nukuin vain ohuen peiton alla, kaikki vaatteet päällä. Olin jäätymässä, mutta ei se haitannut, koska mä en halunnut herättää Ireneä. Kun Irene nukahti, mä istuin vaan ja katsoin sitä. Se oli niin uskomattoman kaunis siinä nuk nukkuessa. Seuraavana päivänä Irene ei edes muistanut, että me oltiin harrastettu seksiä. Tämä tapahtuu aika useasti, mutta mä en ikinä unohtanut sitä. Kun mä sanoin sille, että sä olit nukkunut mun makuupussin päällä ja ottanut peiton, niin se sanoi, että olisit herättänyt mut. Mut mä en halunnut pilaa sitä kaunista hetkeä, kun mä vaan istuin ja katsoin häntä. En mä sitä kertonut sille. Mutta se kuva tulee olemaan mun mielessä ikuisesti. Ja sitten lassi koko ajan halusi tavata mun äitin. Ja mä, mä olin vaan silleen, että no way, Jose, se ei sää, että mun äitiä tapaa, että kun sä oot niin paljon mua vanhempia näin, niin tota, tässä on silleen, että mä sanoin, että mä haluan tavata sun äitin. Ja, ja Irene sanoi, että se ei tule onnistua. Mun äiti on helvetin vi... fiksu. Ja se tulee kyseenalaistaa kaikkea mitä sä teet. Se tulee kysymään sulta, että miksi sä, o, miksi sä vietät aikaa mun tyttären kanssa, joka on puolet sun iästä? Mitä sä haluat sen kanssa? Miksi ei sulla ole jo lapsia? Mikä sulla vaivaa? Noloja, noloja kysymyksiä arvatenkin. Mutta mä oisin ollut valmis semmoiseen. Mutta mä ollut valmis vastaamaan kaikkeen. Tämän kappaleen nimi on The Story Ends, eli kun tarina päättyy olin kulunut viikko eteenpäin, poltin paljon tupakkaa ja ajattelin häntä miljoonia kertoja päivässä. Enemmän jotenkin epäreilua. Mä olin sanonut hänelle, että mä rakastan häntä. Olin kännissä, mutta mä olin tarkoittanut sitä. Ja ainoa asia, mitä hän pystyi sanomaan, on OK. Me nähtiin tiistaina, mentiin, mentiin brudogiin bisselle, otettiin muutamat. Me puhuttiin elokuvista, etc. Jossain kohtaa hän sanoi, että hän oli ajatellut mun dikkiä neljä kertaa. Tällainen Irene oli. Sillä ei ollut oikein filtteriä, kun se puhui. Irene piirsi, <laughs> Irene piirsi mulle kartan, jossa hän niin ränkkäs asioita omassa elämässään. Ensimmäisenä tuli tietysti Irene, toisena tuli ruoka. Ja musta tuntui, että mä tulin joskus koirien jälkeen. Eli <laughs> Irene, ruoka, koirat, Lasse. Torstaina 11. elokuuta oli Irenen syntymäpäivät. Mä soitin hänelle ja juteltiin lyhyesti. Irene ei ikinä tykännyt puhua puhelimessa. Se sanoi, että hänellä on yöhyys-Kopenhagenissa työkeikka, joten en nähnyt häntä hänen syntymäpäivänään. Puoli viisi aamulla mun puhelin soi. Hei, baby! It's Irene! Hei, baby! Se on Irene! Sun täytyy tulla pelastamaan mut! Noni! Blub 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 blub! Jotain tuollaisia ääniä siitä, siitä tuli ja en ymmärtänyt oikein mitään muuta. Mä nousin ylös, otin taksin ja men, ajoin Burger missä hän oli kännissä lattialla. Hän sanoi, että hän soitti minulle, koska ei halunnut mennä kotiin, koska hänellä oli ollut ikävä mua. Me mentiin mun luokse, otettiin vaatteet pois ja nukahettiin heti. Tänä yönä hän kuorsasi niin kovaa, että hän herätti minut. Ja minä en vittu kuorsaa! Minä en kuorsaa! Tämmöisiä asiavirheitä tässä saatana kirjassa on. Minä en kuorsaa! anteeksi, minun on pakko keskeyttää tämä, tämä kirjan lukeminen hieman ja ottaa tähän väliin pienen, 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 pieni mainos. Onko sinulle Enifin entuudestaan tuttu? Ai ei, no minäpäs nyt kerran sinulle, että mikä on Enifin. Enifin on uudelleen rahoituspalvelu, joka auttaa sinua mahdollisesti madaltamaan sinun olemassa olevien osamaksukauppojen tai luottokorttilaskujen korkoa. Eli jos olet mennyt ostelemaan asioita, vinguttamaan visaa ja huomaat, että kappas, näissä mun osareissa on muuten aika korkea korko. Siis kun joissain osamaksukaupoissa oikeasti voi olla silleen 19,9 prosentin korko. Tajutteko te, mitä se tekee vuositasolla? Se tekee suuria, suuria, suuria summia. Eli nyt mä näytän, että miten tämä asia hoidetaan. Voimmeko madaltaa korkoasi? Noniin, täältä nyt mennään. Madalla korkoasi, Klikataan sitä. Sitten täältä valitaan muut lainanantajat. niin mä otan nyt sen. Sitten täältä voidaan ottaa kuva. Sä voit näin vaan ottaa valokuvan sitä laskusta. Tai sitten, jos sulla on pdf vaikka sähköpostissa, niin sen voi laittaa. Niin mä otan täältä lisää pdf-tiedosto. Ja laitan sieltä nyt laskun tulemaan. Ja klikkaan tästä näin vaan, että jatka. Ja onko sinulla etukoodi? Tähän Hyvät rakkaat ystävät, kirjoitetaan Freesimuija. Noin. Niin tällä koodilla muija, niin saat miinus 20 euroa sun ekasta laskusta, mikäli sun hakemus hyväksytään. Sitten vaan tästä näin. Lähetä, hyväksy. Mahtavaa. Ja nyt alkaa sitten robotit näköjään käsittelemään hakemusta. Ja Enifin ei sitten niin kuin myönnä mitään uusia lainoja, vaan vaan pystyy mahdollisesti jeesaamaan jo olemassa olevien lainojen kanssa. Että sieltä on turha yrittää hakea sitten lainaa. Että Enifin, Enifinin tämä niin kuin missio on vaan jeesata niin kuin jo olemassa olevien äh, korkojen kanssa. Että sieltä ei rahoa sitten tipuun. <coughs> Ja sitten tämä homma menee niinku sillä tavalla, että mikäli Enifin on sitä mieltä, että he voivat madaltaa mun korkoja, niin ne sitten kuittaa minun osarivelat, kulutusluotot, kaikki mitä mä olen nyt mennyt hommaamaan. Ne kuittaa ne, ja sitten minä maksan vaan Enifinille lyhennyksiä ja pienempää korkoa. Tämä on hirveän kätevä palvelu. Eikö? Palataan kirjaan! Mä vein syömään piatsaan. Mä jaettiin pullo viiniä, joka oli Monte Mä katsoin häntä ja kysyin. Mä tiedän, että sä tarvitset aikaa. Sä oot pulled pork. Siis mä olin sanonut sille, että mä en noin vaan syty ihmisiin. Että mä oon vähän niinku pulled porkkia. Että mä niinku kypsyn hitaasti. Mä tiedän, että sä olet pulled porkkia. Mutta haluaisitko sä olla mun tyttöystävä? Irina sanoi, että se ei tiedä. Mä sanoin sille, että sulla on kaikki aika miettiä asiaa mutta Irene vaan hymyili. Ja sitten hän sanoi, jos sä opettelet suomea ja hankit sixpackin, niin kyllä. Kivat, ihan tällaiset terveet ehdot. Opettele suomea ja hankit sixpackin, niin voidaan seurustella. Joo, morjens. Mä en uskon, että Irene olisi vastannut noin äkkiä. Mä olisin antanut hänelle viikkoja, jopa kuukausia, mutta, ei ollut, mutta niille ei ollut tarvetta. Mä rakastin intensiivisesti sinä iltana. Suudeltiin ja suudeltiin, ihan niin kuin näkemässä toisiamme pitkään aikaan. Tuntui siltä, että maailma loppuisi juuri sinä hetkenä, ja mä en välittänyt se siitä yhtään. Mä tiesin, että Irene tulee kyllästymään muhun. Hän oli ennenkin sanonut niin, ja nyt hän sanoi uudestaan. Nyt tässä menee neljä kuukautta, niin mä tuun kyllästymään suhun. Mä uskoin häntä. Mä tiesin, että hän ei vitsaile. Vaikka hän aina vitsailee. No niin, nyt ei pitää tilaa mun kanava. <coughs> no niin, mennään eteenpäin. Tämä video on muutenkin jo niin pitkä. Irene sai mut tuntemaan olevani elossa. Se alussa sai mut tuntemaan oloni niin hyväksi ja lopulta niin pahaksi. Irene oli vähän niin kuin se ystävä, joka vie sut pahoihin paikkoihin ja jättää sut sinne. Ja mä en usko, että Irene koskaan rakasti mua samalla tavalla, mä rakastin sitä. Irene oli oikeassa. Se sanoi, että tämä kestää neljä kuukautta. Meidän suhde kesti neljä kuukautta. Tekisinkö mä kaiken eri tavalla, jos mä tietäisin nyt sen, minkä mä tiedän? En. Mä kokisin mielelläni kaiken uudestaan.